Niin, iltapäivää vaan. Se on sitten kotiin päästy tästä ja tästä. Ja mä yritin katsoa GoProta, niin se on taas ei osunut se, että se on sitä fifi-yhteyttä vilkuttelu niin, että akku on loppu, vaikka mä akun laitasin eilen täyteen, niin akku on tyhjä taas. Ei voi mitään. Kyllä se tästä. Iltapäivä lähtee mukavasti ja nyt pääsin jo nyt kotiin. Kello on jo 13:30 tulee, niin sitten että pääsee sitten jatkamaan eteenpäin. Pääsee valmistautumaan illan kummeli V-näytökseen ja saa vähän tavaroita vietyä kotioppaan ja reppua ja sit juuta ja sitten varmistautua kummeli V:n. Mitä mä tästä päivästä sanoisin, niin sanotaan nyt 2/2 tai 3/5 tälle päivälle ja illalle 5/5 alkaa se kummeli ja tällaista. Ei tässä sen muuta, mulla alkaa koita sormet jäätyy, täällä aika viileä, alkaa kädet jäätyy, mulla on hanskoja, niin alkaa kädet jäätyy ja tällaista, niin heitä se sen ihmeempää, että meidän pysäkille ja katsoin, koska bussi tulee näin uusia tunnelmia täältä. Että no niin, nyt sitä on käyty sitten kaupassa Sivassa ja ostin pienen maidon, kun VT käyttää maitoa, ja kaksi perilimunkkia molemmille, ja, tai yhdet miehen perilimunkit kahvin kanssa ja sitten kasvis noita pihvejä täksi päiväksi, kun sitten kun että saa jotain syötyä sitten ennen kuin lähdetään sinne elokuviin sitten. Ja mitäs muuta, pitkästä aikaa oli pakko ostaa ja testataan tässä ulkona. Tällaista herkkua. Monsteria pitkästä aikaa tässä. Ja vielä kylmää Monsteria. Aiku helmetin. Katan maku aika. Helvetin hyvä Monsteri tää on. Että mä tykkään kyllä 5/5. Tälle, mutta tää hintalaatuisuhde on liian kallista. Ei saa alle. Ei saa siinä vähän yli euron luokkaa, mitä se ennen sai. Ei saa nykyään nää yli 2 € tölökkini. Tällästä niin. Kyllä se tästä kohta kummelin katselumaan. Ai, mikä päivä tänään, jes. Joo. Kyllä se tästä. Harmaa kuttelee penkkiä, missä voi istua ja nauttia tätä Monsteria. Menee se sellainen seisomisellakin tässä. Tässä sitten. Kyllä. Ei tässä sen ihmeempää, että mä nautin tästä Monsterin täällä ulkona ja me laittaa kahvit. Noi kahvit tulille valmiiksi ja syömään kasvispihvejä ja sitten VT tulee siinä. Varmaan se viimeistään 3 jälkeen on täällä. Joo. Sitten me juodaan kahvit ja katsotaan semmonen bussi, että se olisi kaupungissa. 6:30. Mä jälkeen 6.
vähän jälkeen kuuden, kun se on illalla, tai kuuden jälkeen illalla siinä, se olisi vähän jälkeen kuusi, niin... Joo, joskus, sanotaan nyt vaikka viisi yli, siinä kuuden jälkeen, niin se olisi, on sitten hyvä siinä. Sitten siinä on tunti, puolitoista tuntia, niin sitten hakee liput, ja sitten leffa alkaa 7:30. Noin, nyt saatiin toi monsteri tässä höpäteltyä naamariin ja tästä mä ajattelin mennä kahvin laittoon ja syömään kasvispihvejä ja tällaista. Eli näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä. No niin, nyt mä oon tullut sisälle tässä ja nopeasti katsottuna mehän saatiin tossa ryystettyä tämä. Se oli siitä. Eli täällä mulla ei ollut kun sitä kasvispihviä hetkeksi maistaa, kun mä lähdetään se elokuviin, niin sitten illemmällä voi jotain parempaa haukata sitten. Ja DT käytti maitoa, nyt mä muistin sen maidonkin, ettei sen tarvitse ihmetellä sitä, että onko täällä maitoa. Se yllättyy, kun täällä on maitoakin. Se yllättyy, kun on maitoa. Ja sitten katsotaan, onko nämä munkit mennyt. Onko nämä meidän munkit mennyt miksikä pilalle? No, euron onneksi kappale perillin munkit. Eli... kaksi tällaista perillin munkkia. Vedetään kahvin kanssa tuossa naamariin tuossa ja miehekkäät molemmille tuommoiset munkit mieheen ja vähän fiilistellään alkua. Varmaan sitten, kun se tulee, niin varmasti ehkä hetken varmasti fiilistellään. Voi olla, että fiilistellään kummelia, kun se tulee. Jos kummelia varmaan tuosta laitetaankin nauhot tuota DVD:ltä pyörii tähän kummelia ja haetaan tunnelmaa illan koitokseen. Sitten noilla sketseillä vähän fiilistellään kummelia ennen kuin lähdetään liikenteeseen tästä. Ja... semmosta. Ja kohta mä laitan kahvit tuosta tuleen. Ja tällaista ja kohta syöpöttelen vähän kasvispihviä tosta naamariin. Ja sitten mun oli tullut tällaisia kirjekuoria. Mitähän tääkin on. Tällaisia taas näitä hämäriä postilappuja, mitähän nää on. Ei kun tää on loistava. Ei kun mikähän, tää oli tullut jotakin. Onko täältä ei fanilta tullut, onko täällä mitään kirjettä. Katsotaan, onko täällä joku sanontalappu. Täällä on joku tällainen tarra. Tai tämmönen sanonta. Tän voi lukea varmasti ääneen. Joo. Eli. Terve Niilo 22. Tässä fanikuva. Hyvää kevään jatkoa ja intoa tupettamiseen. Testivideot on parhaita. 5/5. Kiitoksia ja tuli tämmönen pahvinen pala ja ai nyt voin sanoa, että nyt on kyllä 5/5. Kiitoksia. Täällä tää on oikein kunnolla seinälle, niin kattokaa mikä kuva. Ai. Niilo 22 prätkäilijä. Tää on kyllä niin komea kuva, että kiitoksia tällaiseen pahviin tulostettu tää mun se yksi kuva, missä on se taustamusiikki. Jos tiedätte, niin ai. Nyt voin sanoa, että 5/5. Tää on kyllä komea. On kyllä tyytyväinen tähän kuvaan. Oikein isot kiitokset menee sinne suuntaan. Joo, testerä kyllä tulee taas. Ja tässähän on jo monsteria maistettu. Ja tällaista. Sitten katsotaan seuraava paketti, missä on vähän muumiaiheista. Muumiaiheista näitä postimerkkejä tossa ja niitä katsotaan mitä tässä on. Mitäs tässä on? Onks täällä joku kirje laitettu sitten? Täällä ei ole kirjettä, tässä ei vielä ollut.
Onko tässä mitään kirjettä? Ei. Tässä on vaan tällaista... Näin helposti se on tällainen luettavaa tuli. Tuli joku tämmönen luettavaa lehti. En tiedä mistä tää on otettu. Tai mikä tää, mistä, minkä lehden tää on. Siellä missä sääkin. Tämmönen, joo, pitää lukasta mikä, mitä tässä on. Niin tästä. Ei tää ollut se, se juttu, mutta tässä on se juttu. Oi oi. Kova leffa, varmaan on kova, kova. Tää on hyvä näyttelijä, toi ja sitten toi Steve Austin. Eli jotka tietää vähän paini näitä RAV painiohjelmia, niin tietää tän tyyppi, heti tän tietää tän Steve Austinin siitä painista. Se on kova jatka painiin ja muutenkin hyvä näyttelijä ja muuten. Ja tää on kans loistava tää kaveri. Joo, kiitoksia hyvästä leffasta. Kiitoksia siitä. Leffasta tulee vielä arvostelut jossain vaiheessa, kun sitä kerkiää katselemaan sitten. Sitten otetaan vielä kolmas paketti. Tässä on jo... Tää on tämmönen kolmas paketti. Tässä on tollaset isot... Tässä on monta tarraa tässä ja tää on vähän isompi paketti tämä. Katsotaan, mitä tässä paketissa sitten on. Kiitoksia oikein kovasti nyt lahjoittaneille. Kiitoksia. Oho, tässä tulee vielä testiä jossain vaiheessa. Jalostajan Italian pata. Ai. Tästä tulee vielä testiä jossain vaiheessa. Lupaan, että teen testiä. Kiitoksia. Onko täällä mitään kirjettä sitten? Katsotaan, onko täällä joku lappu, että mitä on. Mitä täällä on sitten lappua? Katsotaan, onko täällä joku lappu, niin jotain... Joku lappu täällä on. Joo. Okei, saa lukea videolla sitten. Terve, Niilo22. Olet hyvä tekemään videoita, jotka... Jatka videoiden tekemistä. Hyvää kun sin jatkoa ja kaikkea hyvää sinne Lempäälään. Aha, okei, kiitoksia sinne. Ja... Joo, tee ruokavideo. Kyllä tulee jossain vaiheessa ruokavideoita. Kiitoksia sinne sitten eteenpäin. Kiitoksia fanille taas. Kiitoksia. Ja sitten tuli, mitä sieltä sitten tuli? Sitten täältä tuli, oho. Täältä tuli tällainen Shakira-levy tuli. Sitten tuli joku... Aha, tää on tällainen. Kehän tää on? Oho. Aha. Tämmönen Ed. Tässä on kompassi toisella puolella. Ja sitten tota on... Kun tosta täältä painetaan tätä pohjasta, syttyy tota toi valo, tommonen pieni valo sitten syttyy tohon. Valo syttyy sitten, kun sitä painetaan. Ihan näppärän näköinen. Kiitoksia tästä. Mutta se ei ollut vielä siinä. Tätä mä oon etsinyt, mistä tän sais tän elokuvan. Mä oon tätä haiskellut kauan aikaa sitten, mutta mä en ole löytänyt sieltä videoliikkeestäkään tai mistäkään tätä. Mä en ole löytänyt tätä mistään. Mä oon etsinyt tätä. Mä oon kattonut tätä muutaman kerran. Netistä on tän katsonut ja nyt kun se on mulla, niin mä en luovu millään. Mä oon tätä etsinyt pitkään tätä, että mistä mä tän löydän. Nyt tää on mulla käsillä. Yöjuna, Santeri Kinnusen esittämä elokuva. Aivan loistava, aivan erittäin helmi, mä tykkään. Voin sanoa, että nyt on... Sujuvasti koliseva jännäri lähimmistön junaliikenteessä tässä niin kuin tarkoitetaan junaonnettomuuden takana. Eli City-lehti on sen kirjoittanut sitten. Elokuva
kuva perustuu Markku Niinivaaran romaanin Pimeä vuoden aika 1991 on tämä, joka, mihin tämä perustuu, tämä Yö juna. Vuosi 96 vuoden leffa, ja mä oon etsinyt tätä, mistä tän saa, ja nyt se on mulla tässä. Tästä oikein kiitoksia. Tää on nyt tästä voin sanoa, että nyt mä oon niin tyytyväinen tästä, että isot kiitokset oikein pitää laittaa nytten. Lähettäjän suuntaan. Kyllä, tämmöstä oli nytte tässä. Tässä sitten ja ruvetaan sitten tästä kattoon sitten tätä safkapolitiikkaa tässä. Mun pitää ne kohta ne kahvit laittaa kelloon. 14.24 tulee kohta 2:30. Ja VTkin lähtee kohta, kun se kerkiää 2:30 bussiin ja on 3 jälkeen täällä, niin mun täytyy kohta laittaa kahvit tulille ja tällaista. Eli mä tästä lämmitän vähän kasvispihviä tästä. Eli kasvispihviä tästä lämmitän nopeasti naamariin. Eli että pärjäilee, ja sitten mun pitäisi käyttää kananmunia. Näissä on mun mielestä viimeinen päivä olisi tossa, mutta ei ne munat mene vielä miksikään, mutta niitä voidaan sitten viikonloppuna laittaa vähän munaa tosta, tehdä jotakin munakassa tai katsotaan nyt mitä sitten kehitetään. Joo. Mä tästä nyt nopeasti heitän. Kattokaa siitä, jos näette siitä jotain, niin mä tästä nyt vähän sen kyllä tällä nyt iltaan asti pärjää kummelia kattoessa, ja sitten vaikka käy illalla sitten hampurilaisella, niin se riittää. No, mä ajattelin, että mä ajattelin ostaa ehkä niitä eurojuustoja. Mä oon miettinyt, että jos parikymmentä kappaletta tai 20 kappaleen luokkaa mä meinasin ehkä ostaa, mutta en tiedä, saa nyt nähdä, ostanko ollenkaan, mutta joo, eli tämmönen ruokavinkki tähän samalla perään, että kun on kasvispihvi, niin siihen vähän juustoa, kun päälle laittaa, se toimii, ja noi tonne, sitten siihen juustojen päälle kannattaa laittaa, mun mielestä tää sopii juustojen kanssa ja kasvispihvien kanssa tämä. Majoneesi sopii siihen oikein hyvin, siihen kun laittaa sitä päälle, niin ja sitten ääntä kohti niin toimii tässä. Eli mä lopettelen tästä, että mä kerkien tän tässä kohta katteleen koneelle ja pistään eteenpäin ja alkaa valmistautua siihen kummeli V-elokuvaan ja tällaista. Ja kohta laittaa tosta meille muutamat kummelit ennen kuin me lähdetään liikenteeseen. Saadaan samalla katsoa kummelia, kun tuossa kahvitellaan. Eli näin se lähtee tää keskiviikko tästä. Hyvää keskiviikkoa vaan sinne suuntaan ja näihin kuvien tunnelmia. Vielä kiitän näistä lahjoituksista oikein kovasti ja näihin kuvien näihin tunnelmiin täältä. Se on sitten täältä. Missä se on se? Tohon noin lopetetaan sitten. Eli tähän kuvaan voidaan sitten sanoa, että näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.